No niin, moikka. Nyt mä näitä vähän koristelen. Näitä. Tuli ihan hienoja kaikista. Näin. Meillä on siis tällaista pinkkiä, ihan tällaista normaalia, tällaista ihme massaa, mitä onkaan. Niin kuitenkin, niin tätä nyt sitten koristemassaa onko vaikka sokerikuorrutetta siis, joo. Niin nyt me sitten, tai minä, sitten pursotan tähän. Näin. Ja sit mä vielä vähän laitan tähän näitä. Näin. Noin. Nyt tämä on valmis. Ja tässä on sitten pari tällaista possuakin. Noin. Eli